No moikka, tässä Miika, Pokemon kouluttaja 95. Nyt vähän sen vertaan Jukurit Sport-pelin jälkipyykit. No, siinä kävi niin, että Sport vei täyden pistepotin. Ensimmäisen maalintekijä on Sebastian Stolberg. Ja Hallström viimeistelee 3-0. Ei saatu maaleja eilen. No, parempi se kuin parempi, että jatkamme ensi viikolla sitten CHL-pelien parissa. Tiistaina kohtaamme Sparta Prahaan, että siitä tulee mielenkiintoinen ottelu. Siinä selviää meidän jatkopaikka. Mut joo. Ja Jukurit HPK-pelin jälkipyykitteen sitten, kun on parempi olo, niin nähdään taas sitten seuraavassa videossa. Loppuviikolla teen sitten Portugali, Italia, kun Belgia pelin sitten teille, kunhan paranen. Niin nähdään sitten loppuviikosta. Mukavaa päivän jatkoa ja tilaa mun YouTube-kanavani. Ja mä nyt lepäilen ja yritän saada itseni kuntoon. No, heippa ja voikaa hyvin. Moi moi!